moi ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Tuo nakkisoppa taitaa olla jo valmista. Hei, mitä sinulla on hätänä? Miksi olet noin surullisen näköinen? Sinähän pääset reissuun mummon ja vaarin kanssa ihan pian. No kun äiti, en osaa valita minkä matkalaukun ottaisin mukaan. En minä tiedä mitä siellä Tukholmassa tarvitsee. No, isä voi auttaa sinua valitsemaan, minä laitan sillä välillä ruokaa. Kohta päästään syömään ja mummo ja vaari tulevat hakemaan sinut. Yrittäkää olla ripeitä. Niin, kerronpa vähän taustaa. Isä Perttu oli telonut jalkansa eikä päässyt matkalle. Mummo ja vaari olivat päättäneet lähteä hänen sijastaan. Matka olisi juuri ennen äitien päivää. Oh, viimeinkin sohvalla. Isä, minkä minä näistä ottaisin? Ota vaikka tuo pinkki tuosta. No ehkä minä otan sen. Samaan aikaan mummon ja vaarin talolla. Kai sinä lukitsit ovet. Niin. Paikat on laitettu kiinni, eiköhän olla valmiina lähtöön. Kai sinä suljit hellan, minä näet tein äsken lettuja. Mennäänpä sitten takaisin pikku Maaritin talolle. Elmeri, meillä alkaa olla jo kiire. Niin tosiaan. Äiti, mummo ja vaari ovat täällä. No avaa heille ovi. Ei mummo ja vaari, tulkaa sisään. Hetken päästä mummo ja vaari istuivat jo keittiössä. Otattekos vielä nakkisoppaa? Äiti, eihän me millään ehditä. Minä otan matkalaukun jo. Pikku Maari taitaa olla oikeassa. No, meidän on kai paras tästä lähteä, ettei myöhästytä sitä paatista. Ja olkaa huoleti, pidämme huolta pikku Maaritista. Kyllä voitte luottaa meihin. Meidän tosiaan täytyy lähteä. Äiti tuli saattamaan ovelle mummon, vaarin ja Maaritin. Hei sitten ja pitäkää hyvää huolta itsestänne. Laiva odotteli jo satamassa. Se oli iso Viking Line ja se oli matkalla kohti Tukholmaa, mutta vasta kohta. Mummo ja vaari, tulkaa nyt pian, että ehditään. Oi tuota nuorisoa, ne ovat niin ripeitä. No sanos muuta, mutta olethan sinäkin joskus ollut ripeä jaloistasi. Niin hänen ikäisenään, hei tuossa penkki, mennäänkö siihen? Kuulostaa hyvältä, mennään vaan. Mummolla ja vaarilla oli jo ikää sen verran, että heidän piti välillä vähän hengähtää. Mutta onneksi laivaan ei ollut vielä kiire. Tuossa se nyt olisi. Eiköhän hypätä kyytiin. Juu, mennään vaari. Hetken päästä he olivatkin jo sisällä laivassa. Vaari, mikä on meidän hyttinumero? Tässä lukee 340. Oikein mukavan näköinen hyttihän tämä on. 4 vuodetta ja kaikki, mutta kuka nukkuu yläpedissä? Minä nukun, mummo, siellä. No, sehän on hyvä. Missä sinä, Elmeri, nukut? Taidan valita myös tuon alasängyn. Saakohan täältä muuten hodareita? Jaa, enpä tiedä saiko Viking Linelta hodareita, mutta nyt laiva oli matkalla kohti Tukholmaa. Hytti oli löydetty ja nyt pitäisi vielä löytää ruokapaikka. Mummo, on tämä kyllä eri kivaa. No niin on kyllä. Mutta minulla on yksi huoli. Minun pitäisi löytää periltä joku äitienpäivälahja. Aivan tosiaan. Sehän on ihan nurkan takana. Eiköhän me jotakin keksitä? Niin, mitähän he keksisivät äitienpäivän varalle? Hieman myöhemmin he olivat käyneet syömässä ja palasivat nyt hyttiin. Vaari, katso kuinka hienot maisemat. No niin, totta tosiaan onkin. Onneksi valitsimme ikkunallisen hytin. Päivän päätteeksi he menivät nukkumaan. Mummo ja Maarit olivat sikeässä unessa, mutta entäs vaari? Mitä kummaa, mihin hän oli lähtenyt? Onkohan täällä mitään katseltavaa tällä laivalla? Hei, mikäs tuossa on? Peliautomaatti. Tuota onkin paras kokeilla. Voi sentään, vaari ei ollut päässyt nurkkaa kauemmaksi, kun oli löytänyt peliautomaatin. Seuraavana aamuna mummo ja Maarit olivat hereillä. Mitä kummaa, miksi vaari on noin kauhean väsynyt? Niin, vaari oli viettänyt pelikoneen ääressä koko illan ja oli nyt aivan väsynyt. Oh, minun on paras laittaa lappu. Mummo ja Maarit päättivät jättää vaarille lapun, että he ovat menneet maihin. Eihän meillä ole aikaa odottaa Elmerin heräämistä. Odota mummo. Ai niin mummo, se äitienpäivä lahja. Aivan tosiaan, minulla onkin yksi idea. Niin, mutta mikä tämä idea on? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään seuraavassa osassa. Moikka!